Moi, mä oon Tommi Grönroos etsivästä nuorisotyöstä Turusta. Mun taustaorganisaatio on Valovalmennusyhdistys ja sitten mä toimin myöskin Varsinais-Suomen etsivän nuorisotyön koordinaattorina. Tänään me puhutaan vähän addiktiosta, mielenterveyshaasteista ja koukkukierteestä. Mielenterveyshaasteisiin ja esim. Addiktioihin varmaan suurin suojaava tekijä on lapsen ja nuoren itsetuntemus ja tunto. Se onkin varmaan yksi vanhemmuuden keskeisimpiä tehtäviä, tukea nuoren kasvua olemalla läsnä siellä kasvuympäristössä. Kuuntelemalla nuorta, kohtaamalla nuorta aidosti ja ennen kaikkea myöskin antamalla nuoren tuoda esiin omia tunteitaan turvallisesti. On tärkeää myöskin uskaltaa asettaa omalle lapselleen rajoja. Rajat on rakkautta, rajat luo turvallisuutta. On kolmenlaisia asioita, miten nuoren ja lapsen kanssa toimitaan. On asioita, joita lapsi saa päättää ihan itse. Ne on lasten asioita. Sitten on asioita, joita lapset ja vanhemmat yhdessä päättävät. Ja sitten on 3 asioita, jotka vanhemmat päättää, koska he ovat vanhempia sille lapselle. Lasten ja nuorten mielenterveyshaasteita ja alttiutta esimerkiksi päihdeaddiktioon on tietenkin tutkittu tosi paljon. Sieltä on löytynyt monia tekijöitä. Yksi on ollut sellainen, että sellainen läsnä oleva vanhemmuus on kasvuympäristössä puuttunut. Se ei aina tarkoita sitä, että siellä taustalla olisi vanhempien omia päihde- tai mielenterveysongelmia. Se läsnäolon puuttuminen voi johtua myöskin esimerkiksi tämän päivän haastavasta työelämästä. Esimerkiksi vanhempien urat menee läsnä olevan vanhemmuuden edelle. Sitten on yksilöllisiä puolia, joita myöskin lapsista ja nuorista on tutkittu. Semmoista minäkeskeisyyttä, tunne-elämän herkkyyttä, ehkä jopa yliherkkyyttä. Yksi tosi tärkeä tekijä on myöskin koulukiusaamisen pitkät jäljet. Sen merkitys on selkeästi korreloitava ja korreloitavissa myöskin päihde- ja mielenterveyshaasteisiin ja niiden altistumiseen. Alttius ei tietenkään missään nimessä tarkoita sitä, että väistämättä näitä haasteita tulisi elämässään kohtaamaan, mutta ne lisää sitä mahdollisuutta, että näitä ongelmia voi elämässä tulla vastaan. Riippuvuuskäsitehän on hyvin kokonaisvaltainen. On jopa sanottu, että eletään riippuvuuden maailmassa tänä päivänä. Osa riippuvuuksista on selkeästi niin sanotusti tuomittavia ja helposti näkyviä. Päihderiippuvuudet, peliriippuvuudet ynnä muuta luo paljon ongelmia tälle riippuvuudesta kärsivälle ja hänen lähipiirille. Mutta sitten meillä on myöskin riippuvuuksia, jotka on ollut täällä yhteiskunnallisesti jopa tietyllä tavalla hyväksyttyjä. Aika moni suomalainen mies on jopa kuollut työntekoon. Koukussa oleminen ja riippuvuus ja riippuvuuden synty alkaa vaikuttaa ihmisen elämään. Perustarpeet, eli miten sä syöt, miten sä nukut, miten sä liikut, miten sä näet muita ihmisiä, miten sä harrastat, ne alkaa rapautua. Selkeitä piirteitä myöskin lapsen ja nuoren elämässä on ystäväpiirin äkillinen muuttuminen, harrastusten jääminen taka-alalle ja esimerkiksi selittämättömien ruhjeiden ilmestyminen nuoren kehoon. Kaikki vaikuttaa kaikkeen. Et silloin kun me ruvetaan huomaamaan, tai itse työssäni usein lähden liikenteeseen siitä, että kun mä tapaan nuoria, niin mä en juurikaan niin kauheasti keskity heti siihen, että mitä on tapahtunut tai mitä mielenterveydelliset tai riippuvuudet on, mitä seurauksia niistä on ollut, vaan on lähdetty purkamaan ehkä juuri näitä elämän perustarpeita, että miten ne täyttyy elämässä. Ja sitten kun ne elämän perustarpeet ei täyty,
niin silloin nämä mielenterveyshaasteet ja riippuvuudet, niiden voima lisääntyy lapsen ja nuoren elämässä. Eli ne ottaa koko ajan isompaa roolia ja samalla myöskin tietyllä tavalla murentavat näitä elämän perustarpeita, mitkä on semmoinen luomukeino ehdottomasti tyrmätä riippuvuuksia ja mielenterveyshaasteita. Riippuvuus ei koskaan ole kenenkään syy. Se syyllisten hakeminen tässä maailmassa niin on aivan turhaa. Kukaan ei suunnittele tulevansa riippuvaiseksi eikä varmasti siihen elämässään tähtää. Vaan riippuvuudet ensinnäkin, että siellä on ne geneettiset perimät, sitten se sosiaalinen ympäristö, kasvuympäristön rasitteet ehkä, niin ne luovat sitten niin kuin otollisen maaperän riippuvuuden syntymiselle. Ja riippuvuus on sairaus. Sitten kun se raja on ylitetty, että se on muuttunut riippuvuudeksi, niin se on silloin ihminen, on sitten kysymys lapsi, nuori tai vanhempi, toimii vastoin omaa tahtoa. Riippuvuudet ja mielenterveydelliset haasteet, ne on aina ulkopuolisille, niin ne on myöskin isoja haasteita. Miten suhtautua. Järjellisellä tasolla varmaan helpostikin saa kiinni, että tässä nyt lapsi tai nuori toimii itseäänkin vastaan ja omaakin ajatusta ja tahtoa vastaan. Mutta miten sitten niin kuin emotionaalisesti siihen osaa oikealla tavalla suhtautua, niin se on haasteellista. Ehkä tärkein niin kuin, asia on keskusteluyhteyden ylläpitäminen. Että vaikka niitä haasteita riippuvuuksien tai mielenterveydellisten haasteiden kautta on, niin pystytään pitämään lapsen ja nuoreen mahdollisimman avoin ja vilpitön keskusteluyhteys. Sekin voi olla usein hyvin haastavaa, mutta se on yksi selkeä keino, millä pystytään tietyllä tavalla auttamaan lasta ja nuorta. Kaiken hyväksyminen ei ole suvaitsevaisuutta. Lapsen ja nuoren mielenterveydelliset haasteet tai sitten riippuvuudet on koko perheen asia. Vanhemmille mä sanoisin, jos näitä asioita kohdataan teidän perheessä, niin olkaa armollisia myöskin itsellenne. Usein yksi isoin tekijä on se, että vanhemmat vaatii jopa itseltään jopa liikaa. Nämä ei ole koskaan asioita, jotka selviää sormia napsauttamalla tai että näissä olisi jotain pikavoittoja. Olkaa armollisia itsellenne. Me kaikki ollaan matkalla ja opitaan koko ajan elämästä enemmän. Siihen kuuluu myös vanhemmuus. Ja olkaa rohkeita hakemaan apua myös itsellenne.